Tervehdyksiä tämän kanavan seuraajat. Niin kuin näitte tuosta ihan selkeästä mielipidekyselyjen yhteenvedosta, että Joe Bidenin kannatus on alempana kuin kenenkään Yhdysvaltain presidentin koskaan. Ja yhdysvaltalaiset siis, sitä meidän media ei voi sanoa, että amerikkalaiset katsovat, että he teki virheen, kun äänestivät Joe Bidenia ja epädemokraattista puoluetta. Ja sen takia marraskuussa välivaaleissa nämä republikaanit saattaa saada suuren enemmistön. Sen takia, että ihmiset katsovat, että se on ollut virhe äänestää Joe Bidenia, vaikka Suomessa kuinka hehkutettiin ja näin poispäin. Mutta Suomessa ilmeisesti tämä media ja nämä 83 prosenttia, jotka yleensä seuraa, jotka uskovat kaiken, minkä Yle sanoo, niin heidän on ihan mahdoton myöntää sitä tosiasiaa, että tämä Joe Biden on epäonnistuneen presidentti, mitä Yhdysvaltain historiassa on koskaan ollut. Hänen puolentoista vuoden aikana jo kaikki mahdolliset sotkut ja jutut on jo tapahtunut. Koko maailma on ihan tämmöisessä, sanotaanko, kriisitilanteessa yhden ainoan ihmisen takia. Mutta onhan siinä se puolue, puolue, joka väkisin Joe Bidenin ajoi läpi. Miehen, joka ei tarvinnut edes juuri vaalikampaneihin osallistua, jonka kognitiivisia kykyjä ei jollain lailla mitattu ja niin edespäin. Mutta siis tämä tilanne on todella minusta, se paljastaa tämän suomalaisen, Siis Suomessa on paljon hyvääkin ja varmasti Ylelläkin on ihan asiaakin. Mutta ajatelkaa, miten törkeetä. Siis Ylen on nytkin jatkuvasti käy kampanjaa, republikaaneja ja Trumpia vastaan. Mitä, mitä ihmettä? Hän nyt edes presidentin vaalit vielä. Välivaalit on, mutta onko siinä mitään järkeä, että meidän media ja sitä kautta suomalaiset ryhmitetään tämmöisen epädemokraattisen puolueen taakse, ilman että suomalaiset tietää oikeastaan mitään Amerikan, keskiverto suomalainen Amerikan politiikasta ja muista asioista. Tuskin juuri kukaan suomalainen on edes kuunnellut koskaan Trumpin puheita, oikeita puheita siis kokonaan, ja, ja suomalaiset eivät ole nähneet niitä taas Bidenin koko puheita, miten, mitä kaikkea kauheita niissäkin on tapahtunut. Mutta mennään sitten sellaiseen mielipidemittausten kannalta hyvin tärkeisiin asioihin. Nyt siis tässä yritetään epädemokraattinen puolue nostaa, niin kuin olemme huomanneet, joitakin asioita, aporttikysymystä, sukupuolikysymystä, joukkoampumisia, ikään kuin tärkeyslistalla. Mutta mitä amerikkalaiset? Mitä amerikkalaiset mielipidemittausten mukaan, mitkä he kokevat, ottavat prioriteetteja presidentti, vaikka Joe Bidenin hoidettavaksi? Mist, mitä he haluavat? Jos he saavat laittaa prioriteetin, niin ne on aika selkeä. 38 prosenttia amerikkalaisista haluaa, että presidentti, jolla on hirmuisesti valtuuksia, jos hän on kykenevä, niin hänen pitäisi pystyä siihen. Hänellähän on vielä tällä hetkellä enemmistökin käytettävissä sekä kongressissa että senaatissa. Niin inflaation, 38 prosenttia haluaa, että presidentti saa tämän inflaation kuriin, joka muuten laukkaa aivan uskomattomia lukuja tällä hetkellä Yhdysvalloissa. Eli, eli toisin sanoen se on yksi sellainen. Ja se inflaation syyhän oli järjettömän äh, tuota, äh, budjetti tai siis se, että taas painettiin vain rahaa ja äh, eikä kannata tästä. Mulla on tuolla video äh, tämän maailman politiikkaan. Siellä on yksi asiantuntija, joka käsittelee tätä, että mä en rupea kuluttamaan siihen aikaan. Mutta siis 38 prosenttia haluaa, että Yhdysvaltain president Joe Biden laittaisi inflaation kuriin ja koko ajan tilanne on vaan pahentunut. Ja kaikki mitä hän on tehnyt on vaan lisännyt inflaatiota hänen toimenpiteensä. Sitten 15 prosenttia amerikkalaista laittaisi prioriteetiksi tämän terveydenhoidon saattaminen paremmaksi ja myöskin edullisemmaksi. Eli kysymys on siitä, että nämä vakuutusmaksut, jotka joudutaan maksamaan, niin niiden hinta tietysti nousee, kun on inflaatiota ja muuta toimintaa siellä, niin totta kai ne hinnoitellaan myöskin sen mukaan. Ja se kokonaisterveydenhoito, niin siinäkin siis 15 prosenttia, että tämä terveydenhoito saadaan mahdollisimman järkeväksi ja edulliseksi, 15 prosenttia. Sitten 12 prosenttia haluaa, että tämä energiatilanne laitettaisiin kuntoon. Eli toisin sanoen polttoaineen ja energian hinta saataisiin laskettua alaspäin merkittävästi. Sitten 8 prosenttia haluaisi, että tämä jako, jakaantuminen Amerikassa, siis on vain 8 prosenttia, laitettaisiin sen prioriteetiksi, että tämä kahtia jako Amerikassa, jonka Joe Biden siis lupasi poistaa, ja ne aikanaan se on vain kasvanut. 8 prosenttia kannattaa sitä. Sitten tuota, hetkinen, niin. Ja sitten tuota 6 prosenttia vaan kannattaa sitä, että Yhdysvallat äh, seisoisi Ukrainan rinnalla ja avusta sitä taloudellisesti, että se laittaisi niin prioriteetiksi, mistä Joe Bidenkin mainitsee kyllä. Mutta ajatelkaapa nyt näitä lukuja oikeasti. Että tässä Suomikin tällä tavalla me haaveilemme tästä NATO-suojasta ja Yhdysvalloista. No, koska Joe Biden ei ole mitään oikeita konkreettisia lupauksia tehnyt, tai sanotaan semmoisia, jotka olisi ollut uskottavia, niin ei meidän mediakaan voi kauheasti niitä hehkuttaa. Sitten on Britanniasta jouduttu hehkuttamaan, mutta sitä ei mielellään hehkutettaisi, koska tämä on vähän tämmöinen inhokki tämä Britannian pääministeri. Ja senhän media on tehnyt selväksi, että he halusivat tästä pääministeristä mahdollisimman nopeasti eroon. Mutta huonotahan se näyttää. Näyttää hän istuvan siellä edelleenkin ihan selkeästi. Ja nyt sitten, niin, jos ajatellaan amerikkalaisten suhtautumista, kuunnelkapas nyt tarkkaan. 19 prosenttia on sitä mieltä, että sotilaallisesti pitäisi amerikkalaisten mennä auttamaan Ukrainaa. Siis sillä tavalla, että sinne lähettäisiin myös ihan amerikkalaisia joukkoja. Ja jos te ajattelette tätä taustaa vasten, niin ei se sen kummempi ole Naton tai Euroopan tämmöiset niin kriisit. Jos vaikka Suomen kimppuun hyökätään, niin ei Amerikassa ole semmoista laajaa tukea. Suomi on hyvin vähemmän tunnettu maa. Monet amerikkalaiset, kun mäkin olin siellä, ajattelee, että Suomi on osa kuitenkin todellisuudessa sitä aikanaan neuvostoleittoa nyt Venäjää ja kuuluu sen Venäjän jotenkin etupiiriin. Ei tavalliset ihmiset tämmöistä Suomea mieti tai Ruotsia. Eli käytännössä se on raaka tosiasia. Aivan niin kuin tämä edellinen Yhdysvaltain presidentti rehellisesti sanoi, Tämä on mutta aika mielenkiintoista, että nyt on yksi tutkija, joka oli Trumpin vastustaja. Niin kuin hän on nyt sitten tutkinut jälkikäteen, niin hän joutuu toteamaan, että suurin osa Trumpin, mitä Trump puhui ja teki, oli ihan oikein suuntaisia tai jopa täysin oikein. Ja hän sanoi juuri, että tämän oivaltaminen, että Yhdysvallat ei nyt ole ensisijaisesti Eurooppaa auttamassa, Yhdysvalloilla on tosiaan se Tyynemeren suunta, lähi ja muut, ja joukkoja, kalustoa ja rahaakin on rajallisesti. Ja jos ajatellaan, että Kiina on tällä hetkellä jo Kiinalla on enemmän sota kuin Yhdysvalloilla, ja muutamassa vuodessa he ovat vielä niin, että heidän tämä laivaston teho on korkeampi kuin Yhdysvalloilla. Niin mitä Yhdysvallat sitten tekee Kiinan kanssa? Eli tilanne on se, että silloin Kiina todennäköisesti voi ottaa Taiwanin tai paljon muutakin voi tapahtua. Eli tällä hetkellä Yhdysvallat ei niin ole, eikä nämä ole niin kuin tästä ulkopolitiikasta niin kiinnostaneet, vaan amerikkalaiset on kiinnostunut sisäpolitiikasta. Ja nyt jos ajatellaan tätä tilannetta, missä Amerikka on, niin monet sanovat sitä, että siis se on kuilun partaalla. Amerikka on jo nyt taantumassa ja me ei tiedä minkälaiset pörssi tai muut romahdukset tässä vielä voi seurata. Ja tietysti meidän media ei halua sitä sanoa, mistä kaikki johtuu, mutta kyse tietysti johtuu siitä, että, että kerta kaikkiaan Joe Biden ei kykene hoitamaan tehtävänsä, eikä tämä epädemokraattinen puolue, koska vaikka Joe Biden olisi missä kunnossa, niin täytyisihän siellä puolueessa olla jotain ryhtiä niin, että he keskittyisivät hoitamaan niitä asioita, jotka ovat tärkeitä. Mutta koska perussyy tähän inflaatioon on huonot ratkaisut. Esimerkiksi energiahuollossa me tiedämme, että jos Joe Biden ensitöikseen sulki tämän pipelinein ja sen lisäksi hän teki, Sellaisia ratkaisuja ja puhui näille e, tuota, öljy- ja muiden e, tuota, tuottajille, että ei ole tulevaisuutta teille eikä muuta, vaan kaikki menee vihre siirtymään. Ja hänellä ei ole ollut sitten kanttia e, vetää takaisin, että hän olisi nyt avannut sen pipelineen ja kannustanut nyt joksikin aikaa tätä öljyä ja muuta, että, jotta Yhdysvallat saisi semmoisen energiaomavaraisuuden. Ja tässä Trumpin aikana olisi ollut niin, että ei ollut vain omavaraisuus, vaan olisi pystytty vielä viemään. Ajatelkaa, jos Yhdysvallat olisi voinut viedä nyt öljyä ja mastikaasua, joka tapauksessa energiaa Eurooppaan, niin tämä sota olisi loppunut alta aika yksikön, kun sitä puhutaan, että miten se sota loppuu. No, se olisi loppunut ihan siihen, että Yhdysvallat olisi huolehtunut Saksan ja muiden energian tarpeista, ja olisi voitu katkaista koko tuota Venäjältä tuleva energia. Ainakin niin paljon vähentää, että se olisi tuntunut Venäjän sotataloudessa. Nythän Venäjä käyttää noita valtavasti kasvaneita varoja, kun öljyn hinta ja kaasuhinta on huipussaan, niin se pystyy niillä rahoittamaan nämä sotatoimet ja pitää kuitenkin valtionsa niin kuin kasassa. Eli Kyllä tämä on aika erikoinen tilanne, missä me ollaan. Ja ennen kaikkea se, että suomalaiset, me, mun mielestä me ollaan oltu rehellinen kansa aikanaan. Mutta nyt on tullut tämmöinen outo. Se tuli silloin, kun me suomennuttiin sinne Neuvostoliittoon ja Venäjään, että me ei puhuttu Venäjästä eikä Neuvostoliitosta sellaista, mikä oli totta, vaan, vaan esitettiin niin kuin yksipuolista kuvaa ja yritettiin Nyökkäillä sinne, sinne Venäjän suuntaan. Nyt meillä on kehittynyt vastaavanlainen kultti, kultti tuonne Amerikkaan, että meillä niin palvotaan ja nyökkäillään tätä epädemokraattista puoluetta. Niin eihän siinä voi olla kovin suurta äh, oikeudenmukaisuutta eikä järkeä. Miksi tämmöinen pieni maa, joka siis tarvitsisi juuri sellaista tukea Amerikasta, jota sellainen presidentti, joka on vahva ja jolla on selkeä linja, voi meille antaa. Mutta se tärkein asia varmasti olisi Euroopassa, että Eurooppa rupeaa huolehtimaan omasta puolustuksestaan. Eihän nämä satsaukset on aivan älyttömän pieniä, kun otetaan huomioon, että on laiminlyöty kymmeniä vuosia. Mä tässä yhden tanskalaisenkin kanssa juttelin tuttuun ihmisen kanssa, niin hän sanoi, että kyllä he tietää, että Tanskan esimerkiksi armeija on täysin laiminlyöty. Sieltä löytyy jotain aseita, mutta siis itse armeija on täysin laiminlyöty. Ja kun ei ole näitä yleisiä asevelvollisuuksia ja muita, ei siellä ole mitään reservia. Jos niitä ruvetaan nyt sitten kouluttamaan ihmisiä, jotka ei koskaan eläessään saanut minkäänlaista sotilaskoulutusta, niin kyllä siinä on aika hankala työ. Eli periaatteessa, kun mä näiden eri Euroopan maista tulleiden ihmisten kanssa, niin he sanovat, että sehän on niin, että tämä rauhan sitten että, että vaan vihreitä energiaa ja ei ole enää mitään sotia maailmassa ja kaikki on hyviä armeijoita, ei tarvita ja tällaista, niin se on niin iskostunut Eurooppaan, että tämä. Putinin hyökkäystoimi sinne Ukrainaan oli sitten semmoinen sokki, mutta edelleenkin nyt monet näistä ihmisistä pelkää ja se on varmasti asiantuntijatkin, siis oikeat asiantuntijat pelkää sitä, että, että Euroopan kiinnostus ja Yhdysvaltain kiinnostus Ukrainan auttamiseen, se vähenee asteittain koko ajan. Eli se, mikä olisi ollut mahdollista, jos Yhdysvalloissa olisi presidentti, joka olisi tosiaan hoitanut tämän energiapolitiikan niin, että Venäjän tämä kaasu- ja öljyn tarve Euroopassa olisi minimoitunut, ja joka olisi aiheuttanut että tulojen putoaminen Putinille niin paljon, että ei hänellä olisi enää kohta varaa tätä sotaa käydä. Ja toinen asia on, että jos Ukraina olisi heti mahdollisen tullon raskailla aseistuksilla varustettu, niin siellähän ne olisi näitä... Venäjän seisovia kolonneja tuhonnut ja, ja kyllä se on tosiasia kuitenkin, vaikka Venäjä nyt on oppinut käyttämään liikettä ja tulta ja keskittämään. Ja nämä armeijakunnat toimii siellä aika hyvässä yhteistyössä Itä-Ukrainan ja sitten tämän Etelä-Ukrainan. Siellä on uudet johtajat, nämä uudet kenraalit, niin nyt ne toteuttaa sitä, mihinkä he ovat harjaantuneet. Eli hirmusella tykistötulella tuhotaan kerta kaikkiaan rakennusrakennukselta kaikki paikat, että sinne ei voisi piiloutua eikä käydä sissisotaa ja näin poispäin. Ja Venäjä on nyt sitten saavuttanut tiettyjä tavoitteitaan, mutta mikään ei viittaa, että Putinin tavoite olisi vielä ollenkaan nämä, mitä tässä on saavutettu. Että kyllähän Putin sanoi, että se lopullinen tavoite, on vielä saavuttamatta, mutta se saavutetaan. Ja senhän hän on antanut ymmärtää, että kysymys on siitä, että Venäjä haluaa varmuuden, että Ukraina A ei liity NATOon koskaan, B siellä on semmoinen hallitus, joka on Venäjälle myötämielinen. Eli tällaistähän tässä nyt valmistellaan. Olen kuunnellut näitä joitakin asiantuntijoita, niin he sanovat, että ihan siellä pöydissä jo Ranskassa ja monessa muussa maassa ja samoin Yhdysvalloissa, soi Bidenin lähipiirissä ja hänen, hänenkin semmoisessa esikunnassaan, on puhuttu siitä, että lenski täytyy jossain vaiheessa vaihtaa ja saada sinne semmoinen presidentti ja hallinto, että Putin sen hyväksyy. Niin silloin tämä tilanne rauhoittuu, koska ei Amerikalla ei voi olla intressejä kovin pitkään siellä loppumattomasti sotia. Joe Bidenin siis kansa ei siis tue ollenkaan tämmöisiä sotaoperaatioita noin niin kuin laajemmin. Ja puhumattakaan nyt Joe Bidenin oman puolueen sisällä tämä radikaali porukka ei tue ollenkaan tällaista. Ja sen sijaan sitten republikaaneissa on tämmöinen voimakas siipi, joka tukee sitä, että Ukraina on tuettava ja Amerikan näytettävä oma paikkansa ja olla luotettava myös sotilaallisessa yhteistyössä. Tällaisia asioita me joudumme miettimään ja se on se vakava paikka, että mikä on Naton rooli. Jos Suomi on nyt sitten kaikki nämä ratifioi Suomen, josta me emme vielä tiedä, mutta jos näin käy, niin kyllähän se on selvää, että tämmöiset, siis tämähän on aivan kauheata, että meidän uutisissakin mukaan asiantuntijat puhuu ihan vakavissaan, että joo, että nyt on 300 000 sotilasta Natolla ja raskat kalustot, kun eihän niitä nyt ole. Siis ettei edes mietitä, mitä se maksaa. Mitä se maksaa, jos 300 000 ammattisotilasta pannaan valmiuteen? niin että on valmiudessa harjoittelee, heille annetaan raskaat kalustot, ei Yhdysvallat semmoista voi lähteä rahoittamaan, ainakaan yksin. Ja mistä EU-maissa sitten tai nato on varaa? Siis eihän siellä ole, ei, Saksa nyt vasta rupas tämän minimin, eli 2 prosenttia bruttokansantuotteesta käyttää tuota puolustusmenoihin. Mutta eihän nämä ole mitenkään merkittäviä määriä. Eli jos näitä joukkoja haluttaisiin, että NATO saadaan vakavasti toimivaksi organisaatioksi ja vastavoidaksi Venäjälle, niin kyllähän siis ne prosentit pitäisi olla aivan jotain muuta. Eli kyllä tämä nyt on niin kuin aika semmoinen, sanotaanko vähän tyhjän päällä tämä touhu. Ja että siis tämä menee nyt niin kuin täydestä, ettei niin kuin kukaan NS-asiantuntija tai suomalaisetkaan mukaan ymmärrä. Että eihän se nyt voi olla, jos on 40 000, ja sekin on täysin teoria. puuttukin, että 20 000 maksimissaan saadaan liikkumaan johonkin, niin, niin eihän niitä nyt hetkessä tämmöisiä saada. Ja missä se raskas kalusto on, on paljastunut, että saksalla esimerkiksi hyvin harva panssarivaunukaan on toimintakunnossa laivastosta puhumattakaan. Ja niin edespäin. Niin Tämä on tämmöinen kupla, joka on nyt rakennettu ja höttö, ja se ei ole hyvä. Et kyllähän meidän pitää niinku vakavasti ajatella Suomen turvallisuutta, missä me seisomme, mitkä ovat meidän mahdollisuudet. Ja huomatteko, ei hallitus, puolustusministeri, ulkoministeri, ei kukaan reagoi siihen, että, että nyt jos ollaan tämmöisessä vaikka siirtymäajassa missä tahansa, niin nyt siihen maanpuolustukseen pitäisi satsata oikein kunnolla, koska se niin kuin rauhoittaisi tätä tilannetta, että Suomi on itse valmis puolustamaan. Ja tämmöinen hajattelu, että jos meillä on muutama joku hyvä ase, niin eihän niiden aseiden määrät mitenkään suuria ole, eikä koko homma. Eli tässä niin kuin nyt ei oikein puhuta niin kuin totta. Eli Suomesta tehdään jotakin sotilaallisesti mitä se ainakaan tällä hetkellä ei ole. Se jokainen voi tietää, joka on käynyt kertausharjoituksissa tai ollut siellä johtotehtävissä ja tuntee tämän systeemin. Siellähän haastateltiin tätä Varusmiesliiton edustajaa, niin tämäkin nuori mies siinä yritti tuota pidätellä sitä, että hänet teki mieli sanoa, että kun siinä puhuttiin, että nyt kun Suomella on näitä huippuaseita ja näin poispäin, niin niin tämä sano sitten, että eiköhän se varusmiespalvelus ja tämä niin mennä semmoisilla perinteisillä aseilla. Ja niitä huippuaseita on kyllä kovin vähän ja vähän sellaisia, jotka niihin koulutetaan. No oli miten tahansa, niin me ei koskaan pitäisi aliarvioida historian kulkua. Ja jos me ajattelemme uhkatilanteita, kun ne on niin moninaiset, niin meidän tarvittaisiin todellakin semmoista turvallisuuspoliittista kokonaisajattelua. Ja meidän pitäisi saada tämä höttö sieltä mediasta, yleltä ja muualta pois. Siis me tarvittaisiin media, joka olisi vallan vahtikoira eikä sylikoira ja sellainen, joka ei poliittisesti värittäisi kaikkia ulkomaan uutisia. Kyllähän ihmiset, sivistyneet suomalaiset, osaa itse ajatella. Siis tässä on se, että miksi sen toimittajan pitää meille syöttää jotain ihan älyttömiä juttuja, kirsit tai muut sieltä Amerikasta. Tai mi miksi? miksi? näiden toimittajien pitää meidän aivopestä johonkin ja kertoo meille, ikään kuin me oltaisiin jotenkin tyhmiä, että me osaisi itse tehdä johtopäätöksiä. Eikö se olisi, että he toisivat faktat esille, mutta kun he ei haastattelekaan, kun aina sitä, mitä he kannattaa, niin sen, sen, sitä osapuolta. Mutta toista osapuolta he eivät anna minkäänlaista mahdollisuuttakaan ymmärtää. Eihän se ole mitään semmoista asiallista journalismia. Tämmöisessä maailmassa me olemme. Mietitään näitä asioita yhdessä. Jos haluat olla minun kanssa pohtimassa näitä asioita, monia muitakin asioita, älä epäröi, tilaa tämä kanava. Ja se ei maksa sinulle mitään ja peukuta, jos tykkäsit tästä videosta. Minä peukutan teille ja katsokaa vielä, muistelkaa sitä käyrää, joka kertoo sen totuuden Joe Bidenista ja epädemokraattisen puolueen kannatuksesta kuitenkin. Ja ajatelkaa, miten hävettävää se on, että meillä on tällainen tilanne, jossa vääristellään ihan selkeitä asioita, ei kerrota. Jostain valtiosta, myös Yhdysvalloista, mitenkään totta, mitä siellä tapahtuu. Eikö se ole suuri häpeä? Ja se on semmoinen journalismin pohjanoteraus. Ja tämä ulkopoliittisen instituutin sotkeutuminen yhden puolueen eh, poliittiseksi, tämmöiseksi ikään kuin etäispesäkkeeksi, niin on se jotain aivan pöyristyttämää. Ja valtion varoin. Ajatelkaa, sinun ja minun, meidän valtion verovaroin kustannetaan tämmöistä toimintaa. Niin kuin Mika Aaltolakin sanoi, että valtion verovaroin, ajatelkaa, hän on voinut opiskella ja tehdä väitöskirjan. Eli, eli onhan tässä nyt jotain aivan pöyristyttävää. Ja Mika Aaltola on tuon ulkopoliittisen instituutin johtaja. Kyllä hänelläkin pitäisi olla jonkunlaista vastuuta. Mutta toisaalta onhan se hyvä, että me näemme, niin kuin räikeästi paljastuu mikä tämä organisaatio on, mihin se pyrkii, ja, ja todella, että se ei ole pyri rehellisyyteen. Yritetään me sen sijaan etsiä sitä totuutta salatumpaan asti. Kiitos teille kaikille, jatketaan. Hei!